keltainen auto. Miksi sä löit? Eikö se tiedä sitä juttua? Mitä juttuu? No sitä, että jos näkee keltaisen auton, niin se on lyödä. Sininen auto. Miksi sä noin teit? No kun sä käskit lyödä, kun näkee auto. Niin jos keltaisen auto. Kas niin. Minkä värinen auto? No vihreä. Ha. Halo? Halo? Oh shit. Ei vielä!